Joku on jo sitten siinä. Tulee näkemään. Pitää, pitää niin. Ruveta. Kissa ja hiiri. No niin, terve taas. Uskottu, että kun mä oon mestarin kädet. Se onnistui nyt. Mikä oli Petruksen sukunimi? Jouhio. Onko se ollut muita? Pitäkää mä katsoa mitä se on muuttu. Ketäyskentä. Ihanaa. Tyyppejä piuaa. Syksyiseen lini. Tuon sarven päälle voi jättää jotain uhreja. Mä ajattelin hyödyntää sen uudestaan. Ja... No ilmeisesti opissa saa. Saa nautintoa toisten tuskasta. Että se ei ole paha, mutta se on sekaisin oman mielihyväjärjestelmänsä kanssa. Niin se ei ole vielä niinku löytänyt itseään. Ja sitten toi toinen taas, niin se on semmoinen, joka syö juoppoja. Se on just syönyt juopon. Sen takia sen suu on tommonen. Mä en muista, minkä takia se itki. Niin oliko se, että onnenkyynel? Joo, onnenkyynel. Joo. Niin. Se kai maistuu niin hyvältä.